Aspel Kiprop, joka tänään juoksee. Ja siinä, ja nyt käydään siinä Laalu ja siellä on Meri Paala ja Meri Paala ja Meg Hissi, jotka niin kuin ovat varmaan sydämistyneet siitä, kun lyötiin toisiaan kisassa. Meg Hissihän ei voi juosta samaan aikaan kolmen tonnin nesteitä kuin Tahri ja tässä on tyypillistä ranskaa. Tähän menee joku futiksen MM-kisoissa. Kyllä. Hän puskee siinä, yrittää puskea. Meemi Paala vetää. Oi. Sen jälkeen alkaa tulla jabia ja vasen. Tollasta ei kannata tehdä. Ja sitten ranskalaiset vielä herkuttelee tällä, mutta tää on niin kuin mun mielestä masentavaa.